sanas, ada yang sumberan. Barusan, yurisan, membeda kewan. Minggu lima, kirim di kinder. Pari meja resep, berjadi restu. Me tultiin etsimään sen maahis juomaa ja me löydettiin se. Me ollaan Johannekin kanssa, me ollaan tässä. Me ollaan Hertti Kunde. Meitä on tässä sielun kumppani. Onks se yhtään niinku naista, kun halusin, että se ottaa tämmöset. Kiva on kuntin kohdalla. Oh.
Siis mun mielestä oikeesti niinku tää on ihan vitu hyvä reissu. Tarkentaa. Anna mennä. Kävit sä nousu? Nooo! Tää on tällä. Kokeillaan ostaa sitä. Pidä niitä tuli. Eihau! Siit läpi. Laita läpi sun. Wow. No moro. Meillä oli kyllä tää tuhottavana toi Ikea-kassille ne omiakin. Tää nyt projekti vähän eskaloitetaan. Homma eskaloitu. Homma eskaloitu. Niin oli. Mutta Sampo mies selviää. Huono, me olemme tullut. Nyt leipää löyti lisää. Lähde meikään Sampo kanssa sairaalaan. En lähde. Eikö meidän pitää lähde? En lähde. En lähde. Sanoit, Sampo pitää vai Iivoa? Mun miehet. Pointtihan on se, että Sampo tarvii nyt vähän hoitoa. Ehdotetaan Sampo detoksiin. Ja. Sampo kuolee. Kuka lähti Älä auta, mulla on tästä. Ettei ni kiellä, kato, ettei ni kiellä. Pois. Ei huomaa sitä. Sanovesti pokeleet, painu vittuu. 30 sekka myöhemmin väsi pihalla itkuu. Nikat hilut, pakko päästä törsää. Känni päällä, vois käydä mörsää. Pistä iso lihis, tupla nakilla. Seiso siis jonossa, vestinakkarilla. Takana on jo monet terassit. Tätä räkäne grillillä viimeinen etappi. Sit mulle huutelee joku vitu separi. Tumussa olit ite ihan vitu sekasi. Mut loppuasti täysil vai mitä sä oikein kuvittelit? Me ollaan taas liikkeä, kun pari vuotta jumiteltiin. Suunniteltiin tulevaa ja fiilistäkin comebacki. Ja muuttu pötsit missä voimalta swanbackiks. Ei ne ikin mitä muut oikeestaan ollukaan. Räävä suu kylä, kun syppäl ihmissuhteet. Et solmussa kengänauhas, umpi sellasessa. Miehet juo, kun liitikset ennatteli, herra jestas. Mitä meininkii? Mut nyt ei muistella eilisiä. Vaan juodaan gin tonikki. Musta tullu alkoholisti. Juo mitä vaan mulle tarjotaan. Mut mieluiten kylmää keppana. Gin tonikki. Musta tullu alkoholisti. Juo mitä vaan mulle tarjotaan. Mut mieluiten kylmää keppana. Kesällä selällään maka biitsil ja haaveilen pesästä. Kädessä on kylmää kaljaa. Repussa passia hammasharjaa. Ei pelimies, tumu on eri mies. Nakuin nillaa no sekin vielä. Auringon paistas kohti rantabaari. Hyökkään suoraan tiskille kuin en malta vaani. Karpalon lonkku niin varma saale. Tästä tilkasta viinaa kuin Chingis Khani. Joten et vissiä tielle seisomaan. Tässä on kaksi entistä rantaleijonaa. Tehdään susta jauhen lihaa. Nyt se turpa kiinni kun meikä poika tilaa. Niin. Johannes, mitäs mieltä sä olit reissusta? Ei herrätty. Siis paras reissu, mitä mä oon tehnyt. Se on myös Danauilta. Se kun me vedettiin käännet Danauilta. Te ilta! Mun ihan toi highlight, eli tää hengenpelastusoperaatio. Jengi niinku kaikki on oikein tunne toisia. Sit Juho Piispana näyttää menikseen. Ne on ollut päälle astuminen. HIV-positiivista tartuntaa tuolla Suomessa Venäjällä tuloksia. Eikä Sampo poltti 40 euroa käteistä. Sain 14 euroa vaihtorahaa, mutta sanoin, että toi ei ole rahaa jättinä siihen diskille. Murtunut kylkiluu. 12 ilta. 11.3. Lasi jalassa. 11.5. Ääretön potenssi miinus viin. Harri Purro ilta oskutaan. Sampo meni ihan nukkumaan siihen baarin eteen. Paikalliset soitti ambulanssin. Toista. 11.5. Myrskyvä. 3 metriä taalla. Olit messissä. Ambulanssit hengittävät toimesta, että vielä Sampo nukkumaan. 11.5. Terveen paperit ambulanssista. Ja me käveltiin 3.5 tuntia, Juho, minä ja Sampo. 2-12. Miksi 2-12? Mä 12 olen. Ja Timo. Niin kylpyä on meidän sangria. Oma sinta oli helvetin kova. Surffaaminen oli helvetin kova. Uudet naamat.
kuset, että se oli 45 asteen kolmas, että Timo piteli sen kauluksesta kiinni. Ja sairaalareissa. Oli biitsil, eläintarhas karannut. Tiikeri nyt tapellaan. Mä sit selätin sen siihen. Sain vähän raapastua tästä auki. Se lähti karkuun. Todisteita. Vitottavan riski. 11.7. Ja sit kun me päästiin maaliin, Sampo yritti hypätä sänkyyn, niin hyppäs vahingot lattialle. 12. Mä päivät oisti. 11.2. Mä 10. Viinipainotteinen reissu. Tässä vähän väsyttää. 102. Aivan paras. Olihan mahtavaa. 15. Miettii ensin. Mamma sitten. Se 12. 11. 18. Siis kaikki oli parasta tää reissu. Laitetaanko pojille vielä pari tommaa? Totta kai laitetaan! Alkoholisti, juon mitä vaan mulle tarjotaan. Mut mieluiten kylmää keppanaa.